Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä olisi tarkoituksena tutkia yhtä vanhaa hylättyä myllyä auringonlaskun saattelemana. Ja illan hämärtyessä, niin katsotaan mitä me löydetään sieltä. Vähän kuumottaa, mutta let's see. Juu, tällä kertaa ollaan tosiaan liikenteessä ilman maskeja. Kyllä, ilman maskeja. Haluttiin kokeilla nyt jotain uutta, koska viimeksi kun me mentiin maskit naamalla, niin ne valuu koko ajan pois. Se ei ollut kovin jees. Ja nyt lähdetään katsoa, että mitä tästä sitten tulee. Mut hieno on auringonlasku. Tästä. Otetaan tästä vähän. Kato, shottia sille ei näytä tässä, mutta hienon näköistä. Ja kiireinen tie. Vilkas highway. Huomaa kyllä, että on syksy tulossa. On oranssia lehtiä puissa. Ja Halloween tosiaan, ja tuolla siellä menee joku lentokone. Aika nice. Mikähän kone toi on? Näkyykään tää tässä? Ei oo ihan... Oho! Sori, mä en nyt tiedä näytöstä tuota konetta, mut ei ollut ihan mikään Finnairin kone, kun se lentää tulee vähän jännässä kulmassa. Niin näytti Hornetilta, tai sit semmonen joku temppukone, mikä tekee jotain voltteja. Jep. Kato sitä auringonlaskua. On siisti. Siellä on lepää. Suomi on oikeesti kaunis maa. Kyllä. Suomi on erittäin kaunis maa. Mä en tiedä, ootko Halloween miehiä? Mutta on se sille ihan jees, mutta just ei nyt sille erityisemmin juhlissa, mutta aina tulee jotain kauhupelejä tai elokuvia. Kyllä. Siinä on semmoista tiettyä mystiikkaa, silleen jotenkin semmoista, mä rakastan sitä kauhun tuntua, tai semmoista, tiedätkö, niinku kaikki kauhuelokuvat ja kaikki tämmöset. Niin kyllä siinä on siisti fiilis jotenkin. Jep, kuuluu Halloweeniin. Jep. Suomessa pitäisi juhlia mun mielestä enemmän Halloweenia. Et jos siellä on kommenteissa jotain, jotka myös tykkää Halloweenista, niin kirjoita sinne alas. Mua kiinnostaa, koska oikeesti Halloween on mun mielestä yksi parhaista niinku tämmöisistä juhlista, mitä vietetään. Harmi vaan, ettei sitä vietetä niin paljon Suomessa. Jep, paitsi on sekin silleen vähän yleistynyt. Niin, onhan se vähän jo tullut silleen kaupallisemmaksi tai semmoiseksi niinku massan tietoon. Siellä mennään. Onko siistiä? Tästä nyt otetaan katsojille shottia tästä. Se on jo Finnairi. Jos joku tunnistaa mikä kone toi on, kirjoittakaa sekin kommentteihin. On kaunista. Siinä lennetään auringonlaskuun. Siellä on joku. Joku on lähes matkaa siellä. Mut katsotaan mitä vanha mylly pitää sisällään. Tosiaan nyt vois selittää sen mitä kävi silloin viimeksi kun me koitettiin mennä sinne. Joo, story time. Joo, eli pari viikkoa sitten me oltiin menossa sinne myllylle, minne nyttenkin oli pimeetä. Ja sit kun me päästiin sinne niinku myllylle tai sinne lähelle, niin siellä oli 3 jotain tyyppiä. Ja sitten oli vähän semmosia shadimman puoleisia henkilöitä. Ja sitten, no te näette kohta, siellä on semmonen yksi metsäreitti, mihin ne aluksi meni. Ja niitä oli 3, joista 2 tuli takas. Sitten me katsottiin, että ne 2 tyyppiä lähti kävelemään niin sinne suuntaan, mistä me tultiin. Eli tänne suuntaan, mistä me ollaan nyt kävelemässä. Ja sitten ehkä vartin päästä ne tuli takas niin sinne metsäpolulle. Mutta silleen, että ne niinku ei raahannut, vaan silleen kantoi jotain niinku aika pitkää juttua. Se oli kyllä. Se oli aika kuumottavan näköistä pimeydessä. Jep. Ja kun ne kantoi sitä silleen niinku, että molemmat oli silleen niinku tälleen. Juu. Jep. Että oli aika raskasta tavaraa silleen. Oli raskasta tavaraa niinku kyydissä. Jep. Mä en tiedä mikä juttu se oli. Ja kun se näytti silleen siis... Meillä ei tullut niinku mitään loogista ajatusta mieleen, että mikä se olisi voinut olla. Ja sitten siinä kävi kans semmonen juttu, että kun ne oli niinku poikkeamassa siitä autotieltä, missä ne kantoi sitä sinne metsätielle tai metsäpolulle, missä ne alunperin oli hengailemassa. Niin sit siitä ajoi joku pyöräilijä ohi, just silloin kun ne oli kääntymässä sinne metsäpolulle. Ja sitten me vitsailtiin siinä, että toi pyöräilijäkin nyt varmaan pysähtyy tuohon jotain huutelee niille. Se pysähtyi oikeesti. Jep, ja sit se pysähtyi siihen ja näytti siltä, että se olisi huudellut niille. Ja sit se kääntyi niinku takas sinne suuntaan se pyöräilijä, mistä tuli. Eikä tullut sinne suuntaan, mihin se alunperin oli niinku
matkalla. Mä en tiedä mikä juttu siinä oli, mutta se silleen jäi kattelemaan niin perään sinne, että... Mä en tiedä, uskalletaanko tänään ehkä käydä kattelemaan mikä sielläkin oli meininki, mutta... Joo, siellä oli kyllä aika epäilyttävä meno. Siellä oli tosi epäilyttävä meno, et... Mä en tiedä mitä ne kanto. Ei mitään hajua. Mut siis siinä on hanskat. Täällä mennään. Näillä mennään. Täällä on oikeesti aika kylmä, niin kuin varmaan näkyy, niin höyryy tulee suusta. Jep. Se alkaa ole talvikausi. Just näin. Talvikausi. Talvi tekee tuloa. Pitää kyllä itekin laittaa kohta hanskat käteen. Ei kannata jäädyttää käsi. Ei. Ihan punaiset kädet, mä en tiedä näkyyköhän tässä. Kädet kohta kuoli. Jep. Kohta aletaan olemaan mestoilla. Ei enää pitkä matka. Se on jotenkin ihan eri paikassa kuin viimeksi. Me ollaan ihan just siellä. Okei. Joo, se on tästä tonne oikealle. Joo. Eli tänne suuntaan. Unohdin kans taskulampu, mikä on vähän farssi, koska ilta hämärtyy. Jep, jos mulla on. No sulla on taskulampu onneksi mukana, mutta se on aika niinku metsän keskellä, niin voi olla, että voi olla vähän tukalat tilanteet sitten. Jep, se ei oo ihan niin tehokas ehkä se mun taskulamppu. No. Mutta ihan jees. Ihan jees. Me pärjätään. Jep. Se on aika kuumottava paikka, kun se on semmonen vanha mylly tosiaan, niin tosi vanha semmonen rakennus. Vähän silleen ehkä niinku rapistuneen näköinenkin. Se on aika jännittävän näköinen. Nyt on hanskat kädessä, as you can probably see. Jep. Ja nyt tossa tien toisella puolella on se mylly tuolla metsässä. Tuolla se näkyykin jo. Tänään me mennään sinne, oli tilanne mikä hyvänsä. Näyttää hyvältä. Nyt näyttää hyvältä. Siellä on mylly. Tuolla on koski. Nyt me ollaan mestalla. Ai hitto. Tää on paljon parempi näkee. Tää on ihan hiton siisti paikka. Jep. Mä oon oikeesti aika haipeista. Kato tätä paikkaa. Mennään katselemaan mikä on myllyn salaisuus. Jep. Katsotaan jäädäänkö jumiin myllyn vangiksi. Voi olla. Tosiaan hei, nyt pakko briefaa vähän. Et tässä meidän edessä tossa tuolla oikealla pääsee sinne metsäpolulle, mihin ne shadit-tyypit silloin meni. Tässä se pyöräilijä tuli. Tässä missä me nyt seistään. Tuolta suunnasta. Ja sit se heitti U-käännöksen tässä ja katto silleen suuntaan, kun ne kantosta jotain juttua. Ja huuteli jotain niille samalla sit se pyöräilijä niinku siinä. En tiedä mikä juttu se oli. Nyt me ollaan täällä. Joo, ne meni tästä niinku tosta puujutusta. Ne meni tonne niinku metsään. On oikeesti. Kauniin näköistä. Kuvataan vähän tälleen. Jep. Ehkä se väistää. Joo. Tuolla menee toi puusilta, tuossa noita tällaisia aitoja. Tuolla. Jep, siellä menee. Niin tossa on just tommonen jotenkin. Just tällainen Halloween spesiaali. On. Tuolla näkyy toi meidän kohde. On kyllä hienon näköinen. Mitä mieltä? Katsotaan. Jäädäänkö loukkuun? Katsotaan jäädäänkö myllyn vangiksi. Prisoners of the Old Mill. Me ollaan ihan kohta paikan päällä. Tosiaan tämmöstä tietä kävelemään tällä hetkellä. Tuonne. Toivotaan vaan ettei siellä oo ketään. Tää on oikeesti siis toi koski ja kaikki silleen. Tää koko kokonaisuus. Niinku tää koko alue. Joo, tää on oikeesti Toi on erittäin nice. Oh. Tää on siisti. On kyllä. Eli tästä tosiaan tonne. Tossa on ikkuna rikottu. Tossa joo, tosta, onks joku kiivennytkin? Tosta roikkuu joku tommonen johto. Joo, Varlin rakennus. Joo. Mulla on reitti. Tonne. Mitä sulta löytyy sieltä? Taskulamppu. Siellä on. Saaks mä ottaa sen hetkessä? Ota ihmeessä. Jos se näkyy. Näkyykö näitä? Vittu. Näkyykö tästä? Tää on oikeesti aika tehokas siihen nähdä, että maksaa vaan 2 €. Ei tonne kyllä, siellä on joku kellari tai joku. Mikä?
Joku kellari tai tommonen. Haluatko sä ite kattoo? Joo. Tonne pääsis kyllä. Joo, mä en ole tonne menossa. Etkö oo menossa? Varmasti. Pitää kyllä varoa mihin astuu. Jep. Kato. Kato toi reitti. Mulla on jotain. Ei emmetti. Tää on oikeesti aika crazy. Huhhuh. Pitää varoa, ettei astu liikaa tänne. MP pitäis kävellä ton puusillan yli, mikä tosta menee toi. Tosta niinku, kun tonne alle pääsee, niin siinä päällä menee tommonen puinen joku silta tai mikä toi nyt onkaan. Mennään kattoo. Eli tosiaan musta pitäis kävellä ton sillan yli. Kattokaa kuinka helvetin lahon näköinen toi on. Juu. Tuosta reiästä. Oisko? Ei helvetti. Mitäs tuolla on juu? Tosta. Kattokaa tätä, look at this. Kävelisittekö tästä? Hyi saatana. Tuossa on jotain nauloikin, mut siis kattokaa tätä. What the fuck? Ai tuuri. On kyllä sketsi-silta. En tiedä tästä. Vittu. Alkaa kuultaa niin. Sehän löytyy taidenäyttely. Kiinnostaisi nähdä taidenäyttely. MP. Eikö siellä on joku... Pää. Niin. Joku ihminen roikkumassa. Jep. Eikö tulee joku... Mä oon just kattonut sitä Netflix-sarjaa Ed Geinistä. Joo, mä tiedän. Sitä uutta. Tiedän joo. Sehän teki niin. Juu, tuolla on joku sen tyyppinen näyttely. Sitä ei koskaan tiedä. Hyi vittu. Mieti jos ois. Siis tuolla kellarissa oli teksti, missä luki taidenäyttely ja sit nuoli vasemmalla syvemmälle sinne kellariin. Mitä voi olla taidenäyttelyssä? Hyi vittu. Jep. Ja alkaa muuten hämärtyä. Pitäisikö se vaan mennä? Käydäänkö me kattaa? Sentit. Taidenäyttely vai? Tai kumpi? Onko se taidenäyttely? Ois. Kyllä mä sanoin, että se on. Kyllä me mennään sinne. Eiks vaan? Eikä se nyt oo ketään? Ei siellä. En tiedä. Tästä käy... Se on aika pudotus. Samaten. Joo. Tästä ei paljon ylös tulla. Se on juttu siinä. Näkyykö siinä yhtään mitään? Ei tonne kyllä näy. En kyllä tiedä, ei tuolla niinku mitään ole. En tosiaan tiedä. Mitäs tuolla? En oo kyllä tästäkään kävelemässä. Joo, en mäkään. Mitä helvettiä. Kato. Näkyykö yhtään mitään?
on. Mä en tiedä näkyykö tossa mitään tossa videossa, kun kuitenkin skauttaille tää taskulampulla sinne. Tossa on silleen aikamoinen timmutus. Ja sitten se lähtee ylös. Meno vitu Outlast. Tää on kyllä kuumottavaa. Tossa en oo kyllä menossa. Fuck toi. Jos käydä tässä alhaalla, niin näkee tonne alas. Tosta ehkä voit mennä. Joo. Pitää varoa, tää voi olla liukas kuin mikä. Taidenäyttely. Siellä on toinen näyttely. Näkyykö se yhtään mitään? Näkyy vaan kiviseinää. Helvetin kohdalla. Tässä on kyllä olla varovainen. Mennäänkö siihen? Se on ihan hyvä. Se kivi nyt ainakaan se kestää. Aika moista. Jep, astu oikealle siihen. Varo ettei pää osu mihinkään. Varo päätä. Joo. Mikähän tää on? Tää on siis mylly. Niin totta, onks toi se mikä sitä pyörittää? Varmaan. Totta. Mennäänkö me tonne? Tuo näyttää siltä, että toi on joku tiputus. Eiks näytäkin? Joo. On kyllä kuumottava mesta. Kyllä me voidaan mennä periaatteessa. Käydään kattoo tosta aukolta. Joo. Tää vähän kattoo, että mitä täällä on. Täällä ei oo kyllä kovin paljon porukkaa käynyt. Ei oo graffiteja tai mitään. Ja tossa on joku tommonen ja 6-7. Mut kun, niin. Jep. Pitää olla sit varovainen mihin astuu taas. Tuolta jos kiertäis. Ja nauloi voi olla. Joo. Jep. Tuolta kuuluu jotain veden ääntä. Mä en tiedä onko se toi koski vai mikä se on. Onks tossa jotain nauloja? Mikä toi on? What the fuck is that? Mä ajattelin, että jos tossa crouchais tosta. Joo. Oisko? Tosiaan ei kannata koskea mihinkään asbest. Jep. Onneksi on hanskat. Mä tiedän auttaas ne. Ei koske mihinkään seiniin. Tästä jos crouchaa. Tarvitse lamppua. Tuolla on aika hyvä. Joo, tää on ihan hyvä tää puhelin. Toi on aika sairas. Jep. Oikein parempi kuin tää. Tää on jotenkin laaja. Jep. Mikä? Siis tuolla on joku tommonen kolo. Oikeesti. Joo. Juu. Morjes. Vittu tuolla on pimeetä. Tuolla ulkona. Kato. Jos tähän astuu. En tiedä näettekö sitä.
Tuolla on niinku vettä. Oota hetki. Pitää vähän craftaa. Jep. Eikö ole mitään silleen ole? Vettä kuuluu. Oikeesti varmaan menee joku pohjilla alla. Jep. En tiedä mihin toi menee. Mitä? Todella oikeesti saat. Tää ottaa mun essentials. Joo, se menee niinku... Jos näkee varmaan ulos, katsoo taas valoa. Me kattelee siinä. Koita vähän kurkottaa sinne, ensin näkee vähän enemmän. Aika kuumottava mistä on. Jää. Taas vedot. Tästä kun kattoo Tähän kun menis niin... Se koski niinku vaan virtaasi alla jotenkin jännästi. Jep. Aika siisti omalla tavalla. Olla. Ja tuolla. Tää on niinku tää aika siisti tääkin, kun tää niinku tossa on toi mikä pyörittää tätä myllyä. Tää generaattori tai mikä tää nyt onkaan, mä en tiedä, joku roottori. Tossa on jotain... Eurolava. Jep. Tuossa on joku valo. Mä en tiedä. MP Taiden näyttely. Se on näkemättä vielä. Se on näkemättä, mutta Lähdetäänkö täältä? lähdetään jo. Pysty pitää noit kans. Joo. Siellä. Toi taskulamppu. Et toi sortuisi siellä jotakin ulos enää. Joo, toi sortuisi tosta toi suuaukko vai? Niin. Mieti. Jep. Taas täällä. Sitten jos yrität tuolta ulos. Pitää taas nyt katsoa. Nyt on jo vähän pimeämpi. Nopeasti se kyllä pimenee. Niin, jep. On kyllä. Nice. Puhelimen valolla. Jep. Okei, katsotaan. Katsotaan tästä sieltä mies tulee. Kyllä. Seikkaa tulta. Kyllä. Avengers. Ei mennyt kengästä läpi. Ei, mulla on vielä reikä pohjassa. Oh shit. Molemmissa kengissä. Tuo puhelin ei tipu taskusta. On muuten hienon näköinen taas, että toi kone menee tuolla. Kannattaa astua vasemmalla jalalla leka siihen reunaan ja sit oikealla jalalla tuon kiven päällä. Just tolleen, nice. Hyvä. Tuolla me äsken oltiin. On oikeesti siistiä. On kans pimentynyt ihan sikana kun katsoo, että kohta ei niinku näyttäis kamerassa varmaan mitään. Joo, me vaan siitä päästä. Joo, Jesus Christ. On kuumottavaa toi parkour on. Niin joo. Kuumottaa tippuu koskeen. Jep. Okei. We did it. Taidin näyttely vielä. Hämpää. En tiedä. Ed Gein. Siellä on Ed Gein oikeesti. Mä haluaisin käydä vielä tuolta, jos kiertäis niinku tuolta, tiiätsä? Toho. Ei pitää varoittaa itseäsi. Kuuluu jotain. Kuuluu jotain suhinaa. Mitä suhinaa? Eikö se kuulu tuolla? Onko se ollut vaan joku... Ehkä se kuuluu tuolta tieltä, mutta... Ja mun mielestä se oli vaan joku tommonen naksahdus. Mä kuulin tuolla. En usko, että se joku ihminen. En tiedä, mitä tuolla taidenäyttelyssä tehdään. Ihan yksi kuulunut tuolta. Teikö tuolta kellarista? Tuolta? Niin semmonen... En oo menossa kellariin. Jep. Tää on kans kuumottava. Mieti kun nyt tulisi täältä edestä. Joko meidän pitäisi taas juosta
Jep, tässä menee ohi. Samat kuumotukset kuin viime videossa. Mikä mesta. Jotain me kauttiin. Vai oltiko tätä niinku yritetty purkaa ja sit jostain syystä purkut oli jäänyt kesken? Jotain semmoista. Joo, mun mielestä 2023 oli joku hanke, että tää niinku ehkä kunnostettaisiin, mutta sekin sit vissiin jotenkin jäi. Niin. Ainakin tämän perusteella, missä kunnossa tää nyt on. Mä en tiedä, miten tällainen kunnostetaan. Toi on kyllä niin En mä tiedä. jahjahtunut, että miten se kunnostettaisiin tehdä yhtään mitään. Wow. Mietin, että me oltiin siellä sisällä, kun oli tällaista. Jep. Halloween spesiaali. Toivottavasti olet kattonut tänne asti. Jos tykkäät tällaisesta kontsasta, niin todellakin tilaa se kanava. Lisää on tulossa. Voidaan luvata, eiks vaan? Jep. More exploring. Ja pistä tosiaan tykkäys sinne alas kans. Jos tykkäsit videosta. Ei oo tietenkään mikään pakko, mutta merkkais tosi paljon. Nyt käydään vielä katsoa, että mitä löytyy tuolta toiselta puolelta. Katsotaan, tästä nyt pitäis päästä tonne. Joo, tosta vissiin pääsen. Käydään kattoo. Käydään. Tai sit se voi olla, että tosta ei sittenkään pääse. Tuohon vähän ainakin vähän. Toi vähän ehkä toi niinku pistetty poikki tosta. Mut katsotaan. Kyllä tästä vähän tähän pääsee. Nyt pitää varoa, kun ei oo valoa tai mitään. Tässä on kyllä meininki. Kesäpää tää. Täällä on ihan hiekkaranta, et jos joku haluaa tulla kesällä uimaan, niin tähän vaan. Joo, pääsee suoraan hyvin aallon pauhuihin. Jep. Tuolla näkyy toi mylly. Voi näyttää tästä. Tuolla kaukaisuudessa. On Outlast. Shoutout Outlast. Shoutout Outlast. Tietäjät tietää. Kokeillaan veden lämpötila. Silleen ei oo edes paha. Okei, mä voin koittaa kanssa. Käytyy muutenkin. Mitäs suomalainen kestää? Oli kyllä hyvä reissu. Oli. Hyvää Halloweenia kaikille, jotka katsoo tätä videoa. Eiks vaan? Kyllä. Hyvät Halloweenit sinne jokaiselle. Kertokaa myös kommenteissa, että mitä te olette tehdä Halloweenin, miten te vietätte Halloweenia. Kannattaa mennä tutkii paikkoja. Kannattaa mennä tutkii paikkoja, mutta älkää omalla vastuulla ja älkää rikkoko mitään. Joo. Se on tärkeää muistaa aina. Tosiaan, niin iskekää kommentteihin ja kertokaa, että mitä te teette Halloweenin. Mua nimittäin kiinnostaa. Itse on semmonen Halloweenin rakastaja. Mutta nyt on vanha mylly. Tutkittu. Yes. Täällä yön pimeydessä matkalla takas kotiseudulle. Kyllä. Joskus olisi kyllä mahtavaa päästä niinku ulkomaillekin johonkin kuvailee. Juu. Nyt on vanha mylly takana päin. Kyllä. Me ollaan matkalla takas juna-asemalle kotia kohti. Juu, pitää päästä lämpimään suihkuun. Täällä on aika kylmä. Täällä on ihan hemmetin kylmä. Äkkiä pois täältä. Jep. Mutta hei, kiitos kun katsoitte tänne asti. Ja jos tykkäsit videosta, niin pistä tykkäys ja tilaa kanava. Se merkkaisi ihan älyttömästi. Ja Halloween spesiaali. Hyvät Halloweenit sinne kaikille. Toivottavasti teillä tulee kivaa silloin. Me pelaillaan taas sit uuden video parissa. Se on tulos piakkoin. Ja sekin tulee olemaan kyllä bangeri video, voin luvata. Mut palaillaan silloin hei. Kiitos kun katsoit. Moikka. Moro. Morjes.